Super mukavaa päivää täältä Pasilan studioilta. Typen kierrossa mojovaksi kokonaisuudeksi kietoutuvat solujen perusyhdisteet, elämän energiatalous, kasvien ravinnetalous sekä lajien väliset suhteet. Tervetuloa mukaan! Meidän on paikallaan luoda kertaava katsaus keskeisimpiin molekyyleihin, joista organismit koostuvat. Näitä ovat proteiinit, rasva-aineet, nukleiinihapot, nimittäin DNA ja RNA, sekä sokerit eli hiilihydraatit. Kaikissa näissä molekyyleissä on hiiliatomeista muodostuva runkorakenne. Hiiliatomien merkitys molekyylien runkorakenteena näkyy vaikkapa proteiinien perusrakenteessa. Olemme aikaisemmilla biologian kursseilla oppineet, että proteiinit ovat aminohappoketjuja. Ja tässä yhteydessä aminohappoja olemme aina kuvanneet mimmeinä, jotka roikkuvat toisissaan tosiaankin mukavana ketjuna, ikään kuin käsistään. Jos katsomme lähemmin yksittäisen tällaisen aminohapon molekyylirakennetta, muistuu mieleen, että jokaisessa aminohapossa on keskushiiliatomi, johon liittyy toisaalta karboksyyliryhmä K, ja vastakkaisessa suunnassa siihen liittyy aminoryhmä NH2. Ympäröin nämä kaksi äsken mainittua ryhmää. Tämä oli siis karboksyyliryhmä ja täällä toisella puolella aminoryhmä. Keskushiiliatomiin kiinnittyy myöskin sivuketju. Sivuketju voi olla lyhyempi tai pitempi riippuen siitä, mikä aminohappo on kysymyksessä. Tähän piirrän tällaisen lyhyen sivuketjun CH3. Ja se on näissä meidän hienoissa molekyylimalleissamme kuvattu mekkona. Niinpä tempaisen sen tähän punaisella. Ja nyt tuolle keskushiiliatomille jää vielä yksi sidoselektroni käyttämättömäksi ja sinnehän sitten kätevästi saadaan yksi vetyatomi solahtamaan. Se on näiden meidän aminohappomimmiemme pää. Tästä aminohapon molekyylirakenteesta havaitsemme myös, että proteiineissa typpi on toinen keskeinen alkuaine hiilen ohella. Nimittäin aminoryhmässä on aina yksi typpiatomi. Ja mikäli emme saisi typpejä mistään, emme myöskään voisi rakentaa solujemme keskeisimpiä työkaluja, eli proteiineja. Toinen loistokas esimerkki hiilirunkoisista molekyyleistä, joissa myös typellä on keskeinen asema, ovat nukleiinihapot DNA ja RNA. Tässä on pieni kaavakuva yksijuosteisesta DNA-molekyylistä, ja DNA:n perusyksikköjä ovat nukleotidit. Yksittäiseen nukleotidiin kuuluu aina yksi fosfaatti. Sen kaverina on sokerimolekyyli, ja tähän sokerimolekyyliin kiinnittyy fosfaatin ohella myös aina yksi emäs. Tähän molekyylimalliin ei ole kirjaimina merkitty kaikkia sen sisältämiä hiiliatomeja, mutta jokaisessa sellaisessa molekyylin kolkassa, jossa on 4 sidosviivaa, sijaitsee aina hiiliatomi. Toisin sanoen kynän osoittamassa paikassa on hiiliatomi. Tuosta nurkasta lähtee 4 sidosviivaa, 1, 2, 3, 4, sielläkin on siis hiiliatomi ja niin edelleen. Tässä molekyylimallissa näkyy nyt myös se, miten typpi on keskeinen alkuaine nukleiinihappojen emäksille. Tässä ylimpänä on tymiini-emäksen rakennemalli ja tymiinissä on typpiatomeja 2 kappaletta, tuossa yksi ja tuolla toinen. Kun rullaan tätä molekyylimallia hieman ylemmäksi, havaitsemme, että myös adeniini-emäksissä on typpiatomeja. Täällä niitä on peräti 5 kappaletta. Typpiatomeita on myös sytosiini-emäksessä. Se näkyy tässä. Siellä on 3 typpiatomia. Ja vihoviimeisenä
vaan ei vähämerkityksisimpänä guaniini emäs. Ja guaniinissakin typpiatomit muodostavat keskeisen osan tämän kyseisen emäksen rakenteesta. Näiden esimerkkien perusteella toivottavasti ymmärrät, miksi typen ja myöskin hiilen kierto ovat äärimmäisen tärkeitä biologian osa-alueita. Toisen roskat ovat aina toisen aarre. Tässä meillä on kaveri, joka on viemässä parhaillaan roskapussia jätekatokseen. Ja jätekatoksessa kumarteleekin jo aarteiden suuntaan vaikkapa V-lasisappi. Siellä käsiojossa hän etsii aarteita. Samanlaisia aarteenetsijöitä ovat kaikki luontokappaleet. Nimittäin, jos ihmisten maailmassa, niin yhtä lailla luonnossa tilanne on sellainen, että toiselta pulppuavat jätökset ovat aina toiselle aarteita. Ja meiltähän jokaiselta esimerkiksi aamulla usein kypsyy pieni jätös, joka meille on todellakin jätöstä. Mutta kas kummaa, esimerkiksi hajottajabakteerit ovat tästä meidän pienestä tuoksuvasta tuliaisestamme äärimmäisen tyytyväisiä. Meidän jätteemme sisältävät runsaasti pöpölle käyttökelpoisia raaka-aineita, ja näistä raaka-aineista hajottajabakteeri pystyy valmistamaan vaikkapa omia proteiinejaan. Se saa aikaiseksi vaikkapa omat kalvorakenteensa. Nehän koostuvat rasva-aineista, joista kalvorakenteessa tavataan nimenomaan fosfolipidejä. Pöpö tarvitsee omien geeniensä toimintaan nukleiinihappoja. Niitä se pystyy syntetisoimaan hyödyntämällä meistä pulppuavia jätteitä. Kaiken lisäksi pöpö tarvitsee myöskin energiaa talouteensa. Ja hajottajabakteerit pystyvät loistavasti hyödyntämään sellaisiakin sokereita, kuten vaikkapa selluloosaa, jotka eivät meidän elimistössämme hajoa. Sokeriaineenvaihdunnassa tavoitteena on saada aikaiseksi ATP:tä, joka on proteiinien käyttövoima. Tässä myllerryksessä puolestaan vapautuu bakteereista hiilidioksidia ja vettä, jotka siirtyvät ilmakehään ja toisaalta tietysti myöskin vesikehään. Hajottajabakteerien aineenvaihdunnan tuloksena muodostuu ammoniakkia. Se on nyt sitä jätettä, joka taas ei ole pöpölle mieleen. Ammoniakki on myrkyllistä ainetta, siitä pöpön on päästävä eroon. Ja vesiympäristössä ammoniakki toimii emäksenä. Se muuttuu ammoniumjoniksi. Ammonium puolestaan on käyttökelpoinen aine kasvikunnalle. Paitsi että hajottajabakteerit palauttavat kiertoon muista eliöistä peräisin olevia aineita, ne itse toimivat myöskin ravintoketjujen alkuna. Maastossa lymyilee esimerkiksi karmaiseva hyppyhäntäinen, pieni notkea niveljalkainen, joka puolestaan hyökkää täältä pöpöjen kimppuun ja käyttää niitä ravinnokseen. Pöpöjä hyödyntävät myöskin sukkulamadot, yksi maaperän runsaslukuisimmista selkärangattomista. Ja toisaalta niin sukkulamatoja kuin hyppyhäntäisiäkin käyttävät ravintonaan esimerkiksi juoksujalkaiset. Juoksujalkaiset ovat niitä vähän inhottavan näköisiä, yleensä punertavia otuksia kivien alla, joita tavalliset pulliaiset kutsuvat tuhatjalkaisiksi. Puolestaan juoksujalkaiset ovat loistokas ravinnon lähde esimerkiksi päästäiselle. Ja päästäisethän ovat niitä pieniä hiirulaisia, joilla on lyhyt häntä, suurin piirtein puolet ruumiin pituudesta, pitkä, kapea, suloinen nenä ja sirisevä, ihana ääni. Päästäinen puolestaan on
suosikkiruokaa. Esimerkiksi petolinnuille täältä tulee kauhea tuulihaukka ja nappaa tuon päästäisen. Ravintoketjun jokaisessa vaiheessa kaikilta näiltä ketjuun osallistuvilta eliöiltä vapautuu ympäristöön jätteitä. Ja kaikkien näiden jätteet ovat käyttökelpoista sapuskaa hajottajabakteereille. Elämä on sairaus, joka lopulta johtaa kuolemaan. Ja niin käy kaikille tässäkin esitetyille olennoille, että ennen pitkää paikalle marssii viikaten mies. Ja sen jälkeen sitä sitten pystytetäänkin jo kummulle muistomerkkiä. Kyseinen kohtalo koittaa niin linnulle, päästäiselle, juoksujalkaiselle kuin tuolle aarteita roskakatoksesta penkovalle ihmisellekin. Ja näin mitä suurikokoisimpienkin eliöiden sisältämä aines palautuu ekologiseen kiertoon. Palatkaamme seuraavaksi ammoniumtypen vaiheisiin. Totesimme jo, että ammoniumtyyppi kelpaa sellaisenaan kasveille. Ammoniumtyyppi on herkkua myöskin niin sanotuille nitrifikaatiobakteereille. Nitrifikaatiobakteerit käyttävät ammoniumtyyppejä energian lähteenään. Se tarkoittaa sitä, että ne polttavat ammoniumia. Ammoniumia poltetaan kahdessa vaiheessa niin, että ensin siitä syntyy nitriittiä. Nitriitti on NO2- eikä sellaisenaan kelpaa kasvien ravinteeksi. Bakteerit, jotka tuottavat nitriittiä, ovat nimeltänsä nitriittibakteereita. Nitriitinkimppuun puolestaan käyvät nitraattibakteerit. Ne hapettavat sitä edelleen ja käyttävät sitä energian lähteenään. Niiden toiminnan tuloksena syntyy nitraattia, NO3. Nitraatti on jälleen sellainen typen muoto, jota kasvit pystyvät käyttämään hyväkseen. Tämä tapahtuma, jossa ammoniumtypestä tehdään nitriittivaiheen kautta nitraattia, kutsutaan nitrifikaatioksi. Sen asian, että nitriitti on NO2, voisi muistaa vaikkapa sellaisen yksinkertaisen muistisäännön perusteella, että nitriitti-sanassa on tässä keskellä kaksi iitä, aivan niin kuin roomalainen kakkonen. Ja tämä roomalainen kakkonen viittaa siihen, että nitriitissä on kaksi happiatomia. Puolestaan sen asian, että nitriitti ei kelpaa kasveille, voisi muistaa siitä, että tuollainen pettynyt taimi tuolla maastossa nitriittiä kohdatessaan huutaa syvästi loukkaantuneena, että nyt riitti. Vähähappisissa olosuhteissa sekä nitriitti että nitraatti voivat kuitenkin päätyä denitrifikaatiobakteereiden käyttöön. Denitrifikaatiobakteerit ahmivat nitriiteistä ja nitraateista niiden sisältämät happiatomit, ja tällöin jäljelle jää pelkkiä typpiatomeita, jotka yhtyvät typpimolekyyleiksi. Typpi puolestaan on ilmakehän yleisin kaasu, ja denitrifikaatiobakteereiden toiminnan tuloksena elävässä luonnossa kiertävä typpi karkaakin maaperästä ilmakehään. Ilmakehän sisältämää molekulaarista typpeä eliökunta ei pysty hyödyntämään. Poikkeuksina tosin ovat typen sitomiseen kykenevät bakteerit. Näitä ovat esimerkiksi lepän ja hernekasvien juurinystyräbakteerit. Ja typen sidonta niissä tuottaa jälleen ammoniumtyppejä. Tässä muodossa typpi siirtyy typen sitojilta kasvien käyttöön. Typen kiertoon kuuluu siis neljä vaihetta. Ensimmäinen vaihe on ammoniakkivaihe. Seuraava vaihe on nitriittivaihe.
Sitä seuraa nitraattivaihe ja viimeisenä on denitrifikaatio bakteereiden toiminnan tuloksena toteutuva typpivaihe. Olennaista on, että kustakin vaiheesta huolehtii juuri sen toteuttamiseen erikoistunut bakteerikanta, ja mikään näistä bakteereista ei tulisi toimeen ilman edeltäjiään. Ne muodostavat siis hierarkkisen järjestelmän. Järjestelmän hierarkkisuus tulee erityisen havainnolliseksi suljetuissa järjestelmissä, kuten vaikkapa akvaarioissa, joihin jatkuvasti päivittäin lisätään tyyppipitoisia yhdisteitä kalojen ruoan muodossa. Tällaisessa järjestelmässä vesi pilaantuu, ellei siellä ole riittävässä määrin jokaisen vaiheen bakteereita, mutta erityisen tärkeätä on, että akvaariossa on denitrifikaatiobakteereita, joiden toiminnan tuloksena muodostuva typpikaasu toimii ikään kuin varoventtiilinä niin, että ylimääräinen typpi pääsee akvaariosta poistumaan ilmakehään. Koska denitrifikaatiobakteerit tarvitsevat hapettomat olosuhteet, on hyvin toimivassa akvaariossa oltava hapettomia paikkoja. Akvaarion pohjalle on siksi hyvä laittaa riittävän hienoa hiekkaa joihinkin paikkoihin, jotta sinne tällainen hapeton vyöhyke muodostuu. Toinen hyvä keino on lisätä akvaarioon niin sanottua elävää kiveä, toisin sanoen korallirunkokuntia, jotka ovat niin huokoisia, että sinne kiven sisälle muodostuu hapettomia alueita, joissa denitrifikaatiobakteerit voivat elää. Ellei riittävän voimakasta denitrifikaatiota tapahdu, alkaa akvaario voida huonosti ja veden ammoniakki, nitriitti ja nitraattipitoisuudet nousevat. Vesi helposti myrkyttyy. Tulemme hetken kuluttua lähemmin tutustumaan typen sidonnan biokemiaan. Tässä vaiheessa meille riittää oikeastaan se uutinen, että typen sitojat hyödyntävät solukalvollaan olevia molekulaarista typpeä hajottamaan kykeneviä proteiineja. Nämä kyseiset proteiinit tarvitsevat toimijakseen ATP:tä. Ja ATP tähän saadaan siten, että kasvit auringonvalon avulla yhteyttävät hiilidioksidia ja vettä. Vettä ne saavat maaperästä, hiilidioksidia ilmasta ja tuottavat sokereita. Näistä sokereista osansa saavat myös symbiontiset typensitojabakteerit niiden kasvien juurissa, joissa typensitojabakteereita esiintyy. Pääosa kasvin yhteyttämällä tuottamista sokereista menee tietenkin kasvin omaan käyttöön, esimerkiksi siihen, että kasvi pumppaa maaperästä ravinteita, nitraatteja ja ammoniumjoneja, siinä ohessa vaikkapa kalsiumia, kaliumia, magnesiumia ja niin edelleen. Mutta osan tuottamistaan sokereista kasvi varastoi. Ja esimerkiksi vaikkapa täällä oksalla mukavasti komeileva omppu on tällainen kasvinottamien ravinteiden ja yhteyttämistoiminnan tulos. Omppu puolestaan on kovaa valuuttaa S-Marketissa, jonka vihannesosastolta niitä omppuja on sitten mukava osteskella. Ja omput puolestaan päätyvät S-Marketin hyllyltä meidän mahalaukkuumme ja ne syömättömät omenan osat päätyvät sitten roskina biojätteeseen. Ja kuten jo aikaisemmin totesimme, toisen roskat ovat toisen aarteita. Typensitoja bakteerit muistuttavat sekä rakenteeltaan että toiminnaltaan suuresti mitokondrioita. Ja niissä juuren soluissa, joissa typen sidontaa tapahtuu, on kumpaakin näistä äsken mainituista. Siellä on toisaalta mitokondrioita. Mitokondrioissa on ulompi kalvo ja sisempi kalvo, joka tyypillisesti on käpertynyt poimuiksi. Ja siellä on sitten myöskin tosiaan typensitoja bakteereita. Typensitoja bakteereissa on vain yksi ulkokalvo.
Kun tarkastellaan lähemmin mitokondrion rakennetta, havaitaan, että mitokondrion sisemmässä kalvossa on sen toiminnan kannalta keskeisiä proteiineja, joita tarvitaan mitokondrion päätehtävässä, toisin sanoen ATP-tuotannossa, joka taas on soluhengityksen varsinainen huipentuma. Tällä sisäkalvollahan on elektronin siirtäjä entsyymeitä, ja niiden kaverina siellä kököttää myös mojovasti ATP-syntetaaseja. ATP-syntetaasihan on hieman pulloa muistuttava proteiini, joka on kaulaosastaan kiinni mitokondrion sisäkalvossa, ja tämän kyseisen proteiinin pesäosa on tuon kaulan varassa pyörivässä liikkeessä. Myös typen sitoja bakteereiden kalvolla on samaisia proteiineja kuin mitokondriossakin. Täällä myös on elektroninsiirtäjäentsyymeitä ja niiden kaverina ATP-syntetaaseja. Koskapa typensitoja bakteerissa ei ole erikseen ulkokalvoa ja sisäkalvoa, mainitut entsyymit sijaitsevat bakteerin ulkokalvolla. Koska typen sidonta muistuttaa suuresti soluhengitystä, on paikallaan ensimmäiseksi palauttaa mieleen, millä tavalla soluhengitys tapahtuu. Soluhengitys alkaa mitokondrion ulkopuolella solulimassa. Siellä 6 hiiliatomin mittaiset glukoosisokerimolekyylit pilkotaan 8-3 hiiliatomin mittaiseksi pötköksi. Tämä tapahtumahan on nimeltään glykolyysi, niin kuin varmaan muistat aikaisemmilta biologian kursseilta, ja tämä 3 hiiliatomin mittainen kokonaisuus on palorypälehappo. Palorypälehapon toisessa päässä on mukavasti karboksyyliryhmä. Kirjoitan sen tähän erikseen, vaikka se oikeasti siis on tuohon mustaamani hiiliatomi, joka on sen karboksyyliryhmän ytimessä. Ja karboksyyliryhmässä, siinähän on aivan selvästi tyrkyllä 1 hiilidioksidimolekyylin ainekset, CO2, pannaan tuohon yksi tämmöinen hiilellä varustettu laatikko symboloimaan sitä. Sen lisäksi tässä jää vähän niin kuin orvoksi hortoilemaan 1 vetyatomi. Vetyatomit ovat juuri niitä, joita solun energiantuotannossa hyödynnetään, ja niitä solussa kuljettavat vedynsiirtäjäentsyymit. Näitä on 2. Tärkein niistä on NAD, ja vedyllä lastattuna se kirjoitetaan NADH. Sen lisäksi siellä oikeasti on vielä toinenkin vedynsiirtäjä nimeltään FAD, ja se on vedyllä lastattuna FADH. Voidaan siis ajatella, että vedynsiirtäjät ovat FATSeja ja muita NATSeja. Kun palorypälehaposta lempataan 1 hiilidioksidi pois, jäljelle jää 2 hiiliatomin mittainen nysä, jonka ottaa haltuunsa koentsyymi A. Koentsyymi A on saattajaentsyymi, joka kuljettaa tuon 2 hiiliatomin mittaisen sokerin jäänteen mitokondrion sisälle sitruunahappokiertoon. Sitruunahappokierto tapahtuu mitokondrion sisimmässä ontelotilassa, eli matriksissa. Sitruunahappokierron edelliseltä kierrokselta matriksissa on odottamassa 4 hiiliatomin mittainen kelkkamolekyyli, johon koentsyymi A liittää sokerista peräisin olevan 2 hiiliatomin mittaisen nysän. Tämä kelkkamolekyyli on nimeltään oksaloasetaatti, ja kun siihen sitten jatkoksi laitetaan 2 hiiliatomia lisää, siitä tulee sitruunahappoa, jonka mukaan sitruunahappokierto tietenkin on myös nimensä saanut. Sitruunahappokierron perusidea on, että täällä eri vaiheissa kiertävissä molekyyleissä niissäkin on aina karboksyyliryhmä, josta voidaan lempata sivuun hiilidioksidia, ja tällöin tyrkylle asettuu vetyatomeita, jotka toimitetaan vedynsiirtäjäentsyymien haltuun. Näitä vedynsiirtäjäentsyymeitä tulee jo tuolta solulimasta glykolyysin innoittamina, mutta sitruunahappokierrosta
niitä tulee yhtä lailla. Ja merkkaan tähän nyt näkyviin yhden vedynsiirtäjäentsyymin NADH:n. Mitokondrion sisäkalvolla, kuten aikaisemmin jo totesimme, on elektronin siirtäjäentsyymeitä. Ne ovat proteiineja, jotka pystyvät varastamaan vetyatomilta sen ainokaisen elektronin. Vedynsiirtäjäentsyymit käyvät tarjoilemassa vetyatomeitaan elektronin siirtäjille, ja elektronin siirtäjät tosiaan nappaavat elektroneja, heittävät ne toinen toisilleen, vähän niin kuin taskuvarkkaat väkijoukossa, ja vihoviimeinen elektronin siirtäjä heittää elektronin tänne mitokondrion ytimeen matriksiin takaisin. Tuolla on hienosti E-. Jos vedyltä kerran varastetaan sen ainokainen elektroni, jäljelle jää silloin vetyatomin ydin. Se positiivinen osakas, vetyytimestähän käytetään myöskin nimitystä protoni, ja niitä alkaa kertyä tänne kalvojen välitilaan samaan aikaan, kun ytimeen tulee runsaasti elektroneja. Tähän muodostuu sähköinen vetovoima. Nyt mitokondrion sisäkalvo on kuitenkin niin tiivis, että sieltä aineita ei pääse virtaamaan lävitse mistään muualta kuin ATP-syntetaasien lävitse. Kun ATP-syntetaasi muistuttaa pulloa, se muistuttaa sitä myös siltä osin, että sen sisällä kulkee pieni tiehyt. Ja tämän tiehyen lävitse protonit virtaavat. Ja samalla kun täältä protoneita tulee, ATP-syntetaasi saa siitä liikevoimaa. Ja tämän liikevoiman avulla ATP-syntetaasi tekee käytetystä ATP:stä uusio ATP:tä. Se on nyt siis protonivoimalla toimiva moottori. Tämä ATP päätyy mitokondriosta ulos solulimaan ja solulimassa kaikkien solun proteiinien käyttöön. Protoni ja elektroni kokevat solulimassa onnellisen jälleen näkemisen. Siellä syntyy uusia vetyatomeita. Vetyhän puolestaan on loistokas polttoaine, ja kun näitä vetyatomeja on tuolla kaiken kaikkiaan esimerkiksi 4 kappaletta tyrkyllä, niin ilmasta peräisin oleva happi kernaasti yhtyy noihin vetyatomeihin. Ja tästä syntyy puolestaan vettä. Samalla kun syntyy vettä, vapautuu tietenkin lämpöä, joka soluissa on kovasti tarpeen. Kun seuraavaksi piirrän kaavakuvan siitä, mitä typensitoja bakteereissa tapahtuu, on olennaista se, että mitokondriossa vetyatomien lopullisena vastaanottajana eli akseptorina toimii happi. Ja varmaan jo arvaatkin, että typensitoja bakteereissa vetyatomin viimeisenä vastaanottajana eli akseptorina toimiikin typpi. Jos kasvissa on symbionttisia typensitoja bakteereita, niin juuri soluissa mitokondrioiden kavereina niitä sitten lymyilee. Ja aivan samaan tapaan kuin äsken soluhengityksessä, myös typensidonnassa kaikki alkaa glykolyysistä. Kasvi tuottaa yhteyttämällä sokereita, joita se hajottaa nimenomaan soluhengityksen tarpeisiin. Mutta täällä glykolyysissä muostuvat 3 hiiliatomin mittaiset palorypälehapot päätyvät lopulta 2 hiiliatomin mittaisina nysinä koentsyymi A:n saattelemina myös typensitoja bakteereiden sisälle. Typensitoja bakteereissa nimittäin, aivan samoin kuin mitokondrioissakin, tapahtuu sitruunahappokierto. Tämä kaavakuva esittää typensitoja bakteeria. Typensitoja bakteereissa on ulkokalvollaan elektronin siirtäjäentsyymeitä. Ja elektronin siirtäjäentsyymeiden kavereina aina siellä naapurissa
samaan tapaan kuin mitokondrioissakin edellä ATP-syntetaaseja. Sitruunahappokierron keskeisenä tavoitteena myös typensitoja bakteereissa on saada alkujaan sokerista peräisin olevia vetyatomeita elektronin siirtoketjuun. Ja täälläkin niitä kuljettavat sinne vedynsiirtäjäentsyymit. Kun elektronin siirtäjäentsyymit saavat herkkuaan vetyatomeita, ne täälläkin nappaavat niistä elektroneja ja toimittavat ne typensitoja bakteerin ytimeen. Sinne alkaa kertyä siis miinusvarausta. Vastaavasti täällä, aivan kuin mitokondriossakin, protonit rikastuvat solun ulkopuolelle. Mitokondriossahan näitä kertyi ulko- ja sisäkalvon välitilaan. Ja samaan tapaan kuin mitokondriossa, myös täällä varausero pääsee tasautumaan ainoastaan ATP-syntetaasin lävitse. Sieltä protonit virtaavat menettämiensä elektronien luokse ja varmaan riemusta hiihkuvat niitä jälleen kohdatessaan. ATP-syntetaasi se raksuttaa täällä tiukasti ja tuottaa ATP:tä. Typensitoja bakteereissa ATP ei kuitenkaan virtaa bakteerista ulos, vaan itsekkäästi bakteerin omiin tarpeisiin. Ja merkittävin ATP:n kuluttaja typensitojissa on niiden solukalvolla sijaitseva oikein superentsyymi, nimittäin nitrogenaasi. Nitrogenaasi on nyt se todellinen järjen jättiläinen, joka osaa halkaista typpimolekyyleissä olevan kolmoissidoksen. Ilmakehässä oleva molekulaarinen typpi, sehän nimittäin Honkb-muistisäännön perusteella on nimenomaan sellaista ainetta, jossa on kaksi typpiatomia, ja kun typellä on kolme sidoselektronia, se mielellään kiinnittyy niillä johonkin toiseen typpiatomiin. Ja kun tästä nyt katkaistaan tuo kolmoissidos, tuloksena on kaksi typpiatomia, joilla on kumpaisellakin kolme sidoselektronia tuolla tyhjän panttina, vähän kuin orpoina suuressa maailmassa. Kolmoissidoksen energia on erittäin suuri. Sen takia nitrogenaasientsyymi kuluttaa erittäin paljon ATP:tä. Laitan täältä menemään pienen nuolen, että täällä se ATP tuhoutuu, jotta saadaan tästä oikein super upea tästä meidän kaaviostamme, niin merkitään tänne vielä nuo ATP:n hajoamistuotteet ADP plus P, jotka sitten taas ovat käyttistä ATP-syntetaasille myöhemmin. ATP:n voimin nitrogenaasi siis rouskuttaa typpimolekyylejä ja täällä syntyy atomaarista typpeä, varmastikin tosin äärimmäisen lyhyeksi ajaksi. Laitan tuohon yhden typpiatomin ja vaikkapa tänne toisen typpiatomin. Kun protonit ja elektronit kohtaavat toisensa typensitojan solulimassa, muodostuu aivan kuin mitokondriossakin uudelleen vetyatomeita. Kun vetyatomeita on muodostunut 6 kappaletta, on niitä tarpeeksi muodostamaan äsken mainittujen typpiatomien kanssa ammoniakkia. Tänne jokaiseen typpiatomin sidoselektroniin kiinnittyy yksi vety ja lopputuloshan on NH3. Tällaisena ammoniakkina typpi sitoutuu typensitoja bakteereihin, joista se vapautuu isäntäsolun solulimaan. Siellä puolestaan veden autoprotolyysin tuottamat protonit mielellään liittyvät näihin ammoniakkimolekyyleihin ja syntyy ammoniumjoneja NH4+. Tämä on kasveille käyttökelpoinen typen muoto ja kasvi voi siitä rakentaa itselleen vaikkapa proteiineja tai nukleiinihappojaan. Tässä typen kiertoon
ja typen sidontaan liittyvät keskeisimmät näkökulmat. Sinun kannattaisi nyt tätä luentoa vilkuilla useampaan kertaan ja sen jälkeen yrittää itse puhuen ja piirrellen pitää sama luento. Jos saat jonkun ulkopuolisen ymmärtämään, miten typen kierto ja typen sidonta tapahtuu, voit olla varma, että itsekin sen asian osaat.